kävin tytön viemässä tuossa tuonne ratsastuskeskukselle, siellä on estekisaat, niin kavereita auttamaan niissä kisoissa. Ja nyt ajelen takaisin kotiin, kello on vähän yli 9. Onko sulla autoja siellä? Pikkuautoja? Että sinulla? Mitä sinulla titis on? Sulla on siellä semmonen traktori, puskujutska. Täällä on hienosti. Tuleeko hyvä siitä? Niin, pidätkö kiinni? Aha. Mitäs sä nyt meinaat? Sitäkö meinaat ruveta nyt paukuttaa? Aha. Joo. Tuleeko hyvä? Se on vähän jumissa se ovi, kun on lunta. Jee, no niin. Kato, isoveli potkaisee sulle. No niin. No niin. Ota pallo kiinni. Hienosti. Sitten potkaset. Oho. Sit potkaset sitä. Aha, nyt taas unohti. Seuraavaa kohde sitten. Sulla ei oo nyt kiekkoa tässä. Tuolla on tuo pallo. Pellaatko sä sillä? Noni. Oho. Nui. Hienosti. Se on vähän liian pitkä se maila sulle. Oho, sä otit siihen kimmokkaan. Jee! Tuossa on pikkupallo. Kuuluuko ääni? Kompurasta lähtee ilma. Joo, kuuluu. Niin, kompurasta lähti ilma. Hui, nyt meni ohi. Niin, mä lähdin nyt hakemaan sitä vanhinta tyttöä sieltä tallilta ja sitten käydään samalla hakemassa ne kaksi tytsyä sieltä mummolasta. Ja tää pyörähtää vielä kaupassa, pyykinpesuaine loppuun. Mutta täällä tulee lunta. Lunta vaan koko ajan. Nyt on kebabi silputtu tommoseksi lastuiksi ja nyt me laitetaan ne tonne pellille, kun nää oli jääkaapissa nää köntit nyt niin kylmää kebabia, niin laitetaan tuonne uuniin käymään.
täällä ollaan menossa taas tallille viemään tyttöä. Onko se titis täällä? Oliko siinä titukka? Kylläpäs tää ruppee kaipaamaan jo kevättä. Ois niin ihana, kun ois jo vihreetä. Vielä pitäis aika monta senttiä sulatella ennen kuin on maata näkyvissä. Täällä meillä päin on joku 77 senttiä tällä hetkellä lunta, niin kyllähän tässä vähän aikaa menee, että saadaan sitä maata ja nurmikkoa näkyviin. Huomasin tuossa, että tuolla on muuten pajun kissat jo näköjään. Mutta, tuolla on tytöt leikkimässä. Mä tosiaan vein se 13-vuotiaan taas sinne tallille ja se on siellä estekisoissa taas jonkun aikaa hommissa. Niin. Täällä nyt niillä on joku heppa tulla. Onko se hevonen? Joo. Sellaista. Mutta Titis! Hei! Etkö saunalla? Hymytittynä. Mut joo, kylläpä. Pois jo sulla on nää lumeet. Kyllä nyt on jo ihan tarpeeksi katseltu tätä valkoista maisemaa, niin vois se viherrys tulla jo. Tässähän kestää pitkään, kun tämän jätkin syöpi. On niin iso töttörö tytöt teki. Ootellaan. On kokeilemassa, että on paitaa. Mä kävin tosiaan hakemassa sen tyttösen sieltä tallilta ja sit käytiin tuolla kaupassa, tankin kautta kaupassa ja sitten kotiin tultua söin ja nyt lähdin nauttiin tästä aivan ihanasta ilmasta koirin kanssa lenkille. Se on kyllä aivan ihana eli aurinko paistaa ja linnut laulaa. Joo, tää on tää viikonloppu tässä hujeltanut mennään. Tuntuu, että aina menee yhdessä huijauksessa. Kello on nyt jotain ihan kohta 3 suurin piirtein. Ja lenkillä ja sitten lähtee ruoanlaittoon sitä kannaa, kun kebabia ja riisiä ja salaattia. On kyllä niin nättiä ja aurinko paistaa.
Eilen oli surkea keli, mutta onneksi nyt tänään parani sitten. Tuo ihan aamupäivästä käytiin tuossa ulkona, silloin ei vielä paistanut aurinko. Nyt paistaa, mutta siellä on pienet nukkumassa. Niin ei nyt ulkona ne oo. Pitää katsoa, jos kerettäis vielä ennen saunaa sitten ulkoilla. Että jos nyt katsotaan, mitenkä tää päivä menee. Mut nyt me piikeleitten kanssa lenkkeillä. Isot aukut tehneet tänne. No lähdetään takaisin talsimaan. Mulla 2,5 kilsaa kotiin takaisin. Kuntusteltava. Tässäpä tämä meidän viikonloppu on hurahtanut. Saunaan seuraavaksi ja mies lähtee harrastukseen tuonne jäähallille ja meillä alkaa sitten iltapuuhat ja sen semmoset. Ja huomenna onkin sitten jo taas arki aamu. Mutta kiitoksia kun katsoit meidän viikonloppuvideon ja heippa!